Morjesta taas. Uuden auton koeajon vuoro. Nyt mulla on koeajossa markkinoiden ehkä yksi parhaimmista sähköisistä farmareista, eli uusi 5-sarjan Touring Bemari, eli i5. Tää uusi 5-sarjahan on nyt kaasulaissa ollut koeajossa jo muutamaan otteeseen. Mulla oli se i5 M60 sedan heti kun auto tuli maahan tuossa vajaa vuosi sitten, ja sitten on on se 550 ladattava hybridi. Se löytyy tuolta kaasujalan verkosta, ja sitten löytyy se perinteinen ikoninen 520D Extra, eli 2-litrainen diesel. Eli niitä löytyy. Nyt sitten tosiaan i5 Touring, ja tätä tekniikkaa mä en oo koenut aikaisemmin, eli takatyöntöinen eDrive 40. Tästä on olemassa myös se 4-vetoinen versio, mutta nyt mennään tuolla pelkän takatyönnön voimalla. Mutta ei tääkään ihan laiska vehje on, niin kuin voitte kuvitella. Kilowatteja löytyy sähkömoottorista 250, ja sitten kun se muutaan eläviksi hevosiksi 340 heppaa. Ja vääntöäkin varsin muhkeet 400 newtonia vääntöä. Tämmöisen nykyaikaisena sähköautomaailmassa, niin eihän noi nyt ole mitään semmosia maata järisyttäviä lukemia, mutta ihan riittäviä lukemia kyllä. Että ei tällä ole, nyt kun mä oon viikon tällä ajellut, niin ei täällä ole tullut hetkenkään tunne, että voiko laiska kulkupelit, ei mene mihinkään. Nimittäin toi tuttu 0-100 kestää 6 sekuntia. Ja sillä kerkee kyllä ihan hyvin. Ja tosta kun tie aukeaa ja runtaa ton namiskan pohjaan, niin kyllä varsin kivasti painan selkänojaa, että sille ihan ripeä vehje kulkemaan. Tosi kiva auto ajaa, niin kuin voi kuvitellakin kyllä, että mä oon aina sanonut, että 5-sarjan BMW on se perheautojen kunkku tässä ajettavuudessa, ja eipä se tästä ole niinku se asetelma mihinkään muuttunut tämän Uutukaisenkaan kohdalla. Niin, akun kapasiteetti on 81,2 kilowattituntia, ja sitten tuo tehtaan ilmoittama toimintasäde on tosiaan 480-560 tietenkin sitä ajosta riippuen. Ja nyt sitten kun mä en oo mitään rangetestiä en oo tehnyt, mutta kun akun on ladannut täyteen, niin se ajotietokoneen näyttämä toimintasäde ennuste, niin sehän on pyörinyt tuolla tosiaan 480 ja 500 nurkilla. Tänä aamuna kun mä lähdin liikenteeseen, akussa oli 83% toi akuvarantotila, ja toimintasäteeksi näytetään 391. Nyt on tossa viimeaikaista jo ollut vähän semmoista ajoita, enemmän moottoritiajoita, kun sähköä on kulunut pikkusen enemmän, niin sen takia varmaan tuo toimintasäde ennuste on pikkasen alempi. Mä oon tällä autolla ajanut 732 kilometriä, ja ajotietokoneen näyttämä kulutuslukema on 17,8 kilowattuntia. Tässä on aika paljon nyt tämmöistä 120 moottoritia-ajoa. Siinä on semmoset, tähän mä muistelisin, liki 200 kilometriä, vähän vajaa 170 kilometriä pyöreästi, tuommoista 120 tullut kurvailtua. Niin se nostaa keskiarvoista kyllä aika korkealle, koska mulla oli muutamia päiviä semmosia, että mä ajoin tämmöistä lähinurkka-ajoa, niin silloin pääsi semmoiseen 15 kilowattituntiin, 15,5. Et sinänsä menee ilahduttavan pienellä sähkön määrällä kyllä tämmönen iso auto. Massaakin tässä autossa on aika hyvin, että 2255 kiloa löytyy massaa, että massan liikuttaminen vie energiaa sitten jonkin verran.
No siihen sedanin verrattuna luonnollisestikaan muutoksia ei hirveästi ole muuta kuin tuolla peräpäässä. Ja BMW 5-sarjan farmarithan ei koskaan ole ollut mitään semmosia hulppeita tilaihmeitä, että ne on asiallisen kokoisia, riittäviä, mutta ei niillä tosiaan näitä markkinoiden tilaihmeitä, Skoda Superbia ja näitä muita vastaavia lähdetä haastamaan. Mutta litraisia löytyy 570 ja ihan varmasti riittää jokaiselle perhe tämmöiseen arkikäyttöön kyllä. Ja sitten varmasti kyllä vielä vähän pidemmällekin reissulle, että on ihan asiallisen kokoinen kontti kyllä se. Aina se on vähän matala, että kun vetää sen verhon siihen päälle, niin se tilahan ei ole mikään mahdottoman korkea, mutta riittää kyllä ihan varmasti, että sinänsä oikein sopiva. Ja voisi hyvin kuvitella, että kyllähän näistä 5-sarjan Bemareista varmasti tämä Touring tulee olemaan se halutuin versio, niin kuin se on aina ennenkin ollut Suomessa, että se farkkukansaa kun ollaan, niin niitä sitten mieluummin sitten ostellaankin. Mutta se, mikä kaikki on varmasti huomannut, niin viime aikoina autojen hinnathan on karannut aika ikävän korkealle ja ei auta. Niin se on myös näiden Bemareiden kohdalla, että hinnat kipuaa julmetun koveksi. Tämänkin auton alkaen hinta on reilu 76 000 euroa. Ja no sitten tätä kyseistä autoa on sitten höystetty varsin hulppeasti lisävarusteilla. Niin, että tätä auto on höystetty lisävarusteilla reilu 20 000 euroa mennyt tämän auton lisävarusteisiin. 97 000 euroa on sitten tämän auton hinta, että kyllähän sitten niin kuin hintaakin löytyy. Mutta ei tää varusteidenkin suhteen tää autohan ei enää mitään toivomisen varaa. Mutta toisaalta voiko paljon 100 000 euroa autosta niin kuin mitään valittaa. Ainahan valittaa voi. Jo silloin kun mä ajoin ne aikaisemmatkin uudet 5-sarjan BMWt, niin yleinen ajokokemus ja fiilishan on hyvin totta kai samanlainen. Ja se ei tässä nyt sitten paljon muutu. Silloin oli talvikeli, kun mä niitä ajellut ja niitä aikaisempia sähköautoja. 520 oli kans kesäkelissä, mutta nyt sitten se ensimmäinen sähköversio, niin silloin oli talvikelinen talvisää, niin se jo silloin vakuutti ihan fantastisella ajettavuudellaan. Ja just tällä lailla näin kesälläkin, niin tää on ihan jumalattoman hieno auto ajaa kyllä. Tää kuljettajan ajoasento. Monessa autossa nykyään saa onneksi niin hyvän ajoasennon, että harvassa enää tarvii siitä purnata. Ja monessa autossa tulee tunne, kun istahtaa kuskin paikalle, että tää on lähes täydellinen. Mutta sit kun hyppää tähän, niin tulee tunne, ei kun tässä on se täydellinen ajoasento kyllä. Että tää on niin, tai ainakin mulle niin just passeli kuin voi ikinä vaan olla. Istunnissa riittää todella hyvin säätövaraa, reistuki on sopiva. Ratin saa just siihen kohtaan kun haluaa. Tää on niin täydellinen kuin vaan voi olla. Ja sitten muutenkin miten tää ajodynamiikka toimii, niin ihan unelma. Nelipyöräohjauksen ansiosta on todella näppärä käännellä. Mulla on kotipiha tosi ahdas piha ja meillä on 4 perheen tommonen rivari ja sitten autokatos vaikka mulla heti ensimmäisenä tietenkin sinne vasemmalla täytyy kääntää niin kuin melkein 180 astetta heti kun tulee pihaan. Niin totta kai kaikilla autoilla joutuu sen vekslaamaan ja monella ei vaan muutamaankin kertaan. Mutta tää on siitä, että siinä huomaa ton nelipyöräohjauksen jeesaamisen, että tällä ei tarvitse yhden kerran kääntää. Et siinä se auttaa kyllä. Vaikka se ei paljon käänny takapyörät, mutta sen verran paljon kuitenkin, että se auttaa tosi paljon. Tää ei ole semmonen niin kuin tässä muutamia vuosia sitten, 10 vuotta sitten, mitä näitä rupesi taas ilmestyneet nelipyöräohjauksisia autoja, niin ne saattaa olla vähän kulmikkaan tuntuisia ja tuntuu aluksi vähän hassulta. Mutta tämän kanssa todella tää on hienosti kyllä softattu toi takapyörien kääntyminen kyllä, että se ei tule missään vaiheessa outoa tunnetta tai että sitä ei hahmottaisi. Tai että pitäisi tulee sen tunne, että mä käännän liian paljon tai liian vähän tai se on kyllä todella hienosti tehty kyllä toi
ajettavassa. Siinähän on oikeastaan niin kuin aina. Kyllähän nämä on sieltä ajettavuuden kultaista oppikirjasta edelleen ollut aina. Ja niin on nytkin. Yksi asia, mikä ei oo, mä en nyt ehkä siihen puutun, toi näyttö. Edelleenkään mä en oo siihen tottunut. Mä en tiedä kuinka monessa kun BMWs mä oon ajanut ja räpläillyt tota näyttöä, niin mä en tosta tykkää. Tää on nyt on kivan näköinen kyllä tossa toi, kun mulla on nyt toi ajotiedot esillä, niin siinä on niinkun tää kyseisen BMW niinku keula tänne päin ja sitten renkaat pyörii. Sitten kun mä käännän rattia, niin renkaatkin kääntyy. Sitten on ihan kiva seurailla. Muuten mä tosta näytöstä tykkään. Mut se, että näkee auton kanssa, niin miten eletön viikko on ollut. Mikään asia ei ole ärsyttänyt. Kaikki on toiminut. Keyless Go toimii. Okei, starttinappi pitää painaa, mutta se ei haittaa. Ja mä tykkään siitä, että kun autosta lähtee veksi, niin tulee se akustinen piippaus. Ja niin se vielä kertoo, että myös toimii se lukitus. Koska sekin on käynyt aina silloin tällä joidenkin uuden auton kohdalla, missä on toi Keyless Go, että lähtee, niin se ei lukitsekaan autoa. Tai kun tulee autolle, niin se ei avaakaan autoa. Niin musta on tosi hyvä, että kun lähtee autoon pois ja sitten pieni piipaus, äänimerkki, niin se kertoo, että se on varmasti, se myös toimii se laite, ettei tarvitse aina sitten murehtia sen kanssa. Että sulkeeksi se vai eikö se sulje. Pieniä asioita, mutta se on kiva, että kun niitä asioita on, niin ne myös toimii, ettei tarvitse aina sitten niin kuin ikäviä sellaiset asiat, mitkä ei toimi. Tässä on kyllä kaikki ne niin kuin toimii ihan fantastisen hyvin. Ja sitten tuossa on kiva tuossa ajotietokoneen näytössä, että se näyttää ja osaa ennustaa tuota kulutusta, että miten se on minimissään tuo toimintasäde tai mitä se on sitten niin kuin maksimissaan, että se vaihteluväli. Okei, se totta kai se on aika iso se vaihteluväli, mutta se myös pitää todella hyvin tuo toimintasäde ennuste kutinsa, että siihen voi myös luottaakin, mikä tosiaan on sähköauton kanssa aika olennainen asia, että se siihen pystyy myös luottaa sen toimintasäde ennusteeseen, varsinkin kun näitä latauspaikkoja ei niin kuin sille ihan hirveästi liiemmälti ole. Ja peruutuskameran kuvanlaatu, se on tullut selväksi, että se on näissä Bemareissa erittäin hyvä myös tässä. Että vaikka se peruutuskamera onkin varsin yleinen varuste nykypäivänä, että tuntuu löytyvän jo lähes jokaista autosta, niin edelleenkin niissä kameroiden kuvanlaadussa on ihan hurjia eroja. Ja kyllähän niistä luonnollisesti kaikista kameran kuvista selvään saa, mutta niin kuin se on aina, on erilaisia kameroita ja tässä se kuvanlaatu on aivan huipputarkka, selkeä ja eikä yhtään pikselistä mössöä ja se kuvanlaatu on todella hyvä, on sitten kyse kirkas päivänvalo, hämärä tai vaikka sitten yöllä kun peruuttaa, niin se on todella skarppi ja tarkka se valokuva, mitä se näyttää tuonne taaksepäin. Et se, mitä mä niin kun aikaisemminkin vielä näissä uusissa 5 sarjan koeajoissa on tullut todettua, niin saman vähän pätee tässäkin, että ajodynamiikaltahan tää on ihan täydellinen auto ja täällä niin kun arjen toiminnaltaan ihan täydellinen auto. Mutta se mitä mä edelleen jään kaipaamaan niin vanhempien sukupolven Bemareihin on tää ohjaamon tunnistettavuus ja yksilöllisyys, että semmoinen muista niin hyvä se kuin pahassaksi Bemarin tietynlainen visuaalinen ulkonäkö, niin se näistä puuttuu kokonaan. Nyt tää on mennyt tähän harmaaseen samaan massaan kaikissa monessa muussakin autossa, että kyllä tää yksi rakas saksalainen kilpailija, niin siinä edelleen on täysin tunnistettava ja kulkee sen suhteen ihan omaa polkuaan ja olisin toivonut kyllä BMWltäkin samaa, että menisi enemmän tässäkin suunnassa sitä omaa polkuaan ja erottautuisi valtavirrasta, koska se alkaa olemaan niin kuin premium-merkeillä aika vaikea erottautua muista merkeistä, kun autojen erot kapenevat toisiaan, niin siinä se olisi suotavaa ja toivottavasti siihen tulee joku muutos jollain aikavälillä. Mutta muutenhan ei tästä voi valittaa. Tämä on ihan laadukkaan tuntunen. Vähän tämmöistä halpaa kuvaa muovia täältä vähän löytyy näistä ovista ja tämmöistä, mutta muutenhan tämä on ihan tyylikäs, että ei ole sinänsä nokan koputtamista. Ja tämmöistä ambient-tunnelmavalaistuksetkin löytyy
niitä voi muokkailla sitten haluamallansa tavalla, että niidenkin suhteen on valittu vähän se konservatiivisempi linja, kun taas tätä esimerkiksi Mercedesessä on, niin siinä vedetty sitten tosiaan täysin modernisti toiseen ääripäähän, niin se onkin aika jännä, että vielä joitakin 15 vuotta sitten, 10 vuotta sitten, niin näistä kahdesta saksalaismerkistä Mercedes oli se konservatiivisempi, niin nyt tuntuu, että on keikahtanut päälailleen, että BMW on se konservatiivisempi ja Mercedes hakee sitten tämmöistä vähän räväkkäämpää juttua. Okei, osien mallien muotoilu on edelleen on konservatiivista, mutta joo, se siitä. Mutta sitten jos tämmöistä etsii tämmöistä ihan perinteistä farmaria, niin sähkökäyttössä näitä on aika vähän, ettei hirveästi ei löydy. Ja yksi auto, mikä tulee mulla heti mieleen, mikä tarjoaa hyvin samanlaiset tilat, totta kai sitten tehoissa vähän saattaa jäädä, mutta esimerkiksi ID7 Volkari, niin siinä on hyvin samankokoinen auto, sisätiloiltaan ihan ehkä vähän väljempikin ja merkittävästi edullisempi, mutta siitä taas uupuu tää BMWn sitten tämmönen niin kuin imago, että perinteiset farmarit alkaa olla kyllä aika vähenemässä väärin, mikä sinänsä on varsin harmi, että mä tykkään kyllä edelleenkin näistä tämmöistä perinteistä autoista, missä istutaan matalalla eikä ole mikään korkea crossoveri-tötterö. Että kyllä nämä on vaan niin makeen dynaamisia ajaa tämmöiset autot, että turhaan sitten niitä kuutioita tuossa päällä mun mielestä kantaa ja kuskata. Tällä autolla tehnyt muutaman lenkin tuossa huonokuntoisella, tyypillisellä huonokuntoisella suomalaisella asfalttitiellä, ja siinäkin, vaikka on isot vanteet ja matalat kumit, niin hienosti auto ottaa kyllä kuopat ja töyssyt ja miten joustus toimii. Ja tämä nelipyöräajaus tuntuu hyvä, on kiva itse asiassa näissä liikenneympyröissä. Niin ei tarvitse kovinkaan suurta ratin liikettä tehdä, niin pystyy kiertää tuon liikenneympyrän. Eli siinä tuosta nelipyöräohjauksesta myös on kivasti sitten kyllä hyötyä. Että se on kyllä erittäin näppärä varuste ja auttaa arkea jossain. Tietenkin tämmöisissä pitkissä ja isoissa autoissa, niin se tuo kivasti helpotusta arkeen. Mulla oli tässä koeajassa vähän aikaa sitten BMW toinen sähköauto uutuus, eli tämä iX2. Niin siihen verrattuna niin tämä tarjoaa kyllä ehdottomasti sitä mun mielestä aitoa semmoista BMWtä, semmoista muhkeutta, ajamisen mukavuutta ja dynaamisuutta. Tää menee just sinne, minne kuljettaja haluaa. Ohjaus ei vetele millään lailla, missään tilanteessa. Okei, nyt se oli nelivetonen, tää on takavetonen. Mut miten paljon hienommin tässä tää joustus toimii, vaikka tässä on vielä sen suhteen isommat pyörät ja matalemmat kumit kuin siinä oli, niin miten paljon hienommin tässä tää joustus toimii. Ja sitten miten tunnokasta on ajaa, miten tunnotonta on tienpintojen muutokselle. Ja sitten jos lähdetään hintoja vertailemaan, niin se auto se oli tosi hyvin varusteltu, niin se maksoi niillä varusteilla 80 000 €. Ja tää on alkaen 76 000 €. Ja siinä jutussa mä just mietinkin sitä, että ottaako pienemmän auton kovilla varusteilla vai isomman auton vähän huonoa varusteilla, niin tässä tapauksessa, jos mä saisin valita, mä ottaisin ehdottomasti kyllä tämän auton vähän heikommilla varusteilla kuin sen täyteen ladattuna varusteita. Että mä en koe tosta, totta kai nelivetoon se on Suomen talvessa tosi hyvä varuste ja siitä on apua hirveästi, mutta etenkin näissä sähköautoissa niin takavetoisuus on todella hyvä, että kun on massaa paljon ja painopiste alhaalla, niin näiden etenemiskyky on erittäin hyvä talvella, siis yllättäen hyvä, että joka kammoksuu tosiaan takavetoisia autoja talvella, niin kannattaa ehdottomasti käydä talvella kokeilemassa takavetoinen sähköauto, että miten hyvä se on.
ja rauhallinen ajaa talvellakin. No mä tykkään ehdottomasti takavetosta autosta, että mä oon sinänsä vähän niin kuin puolueellinen sanomaan siitä, mutta että on ehdottomasti takavetosten autojen kannattaja, mutta sitten miten paljon parempi miten paljon parempi vetopito on takavetossa sähköautossa kuin esimerkiksi polttomoottorisessa takavetossa autossa, niin siinä on hurja ero kyllä, että sitä ei kannata pelätä. No tosiaan joo, niin kuin sanoin jutun alussakin, että videon alussakin, että tämäkin saa nelivetosena. Hinta oli muistaakseni reilu 4 tonnia, tulee lisää sitten kun on nelivetoinen versio. Ja hintaero sitten sedaniin on muutama tuhat euroa on sedanin verran. Sedania sitten kalliimpi tää Farmari. Siinä oli tämmönen i5 fiilistely tästä farkkuversiosta. Todella hieno auto, ehdottomasti se kuljettajavalinta ja kyllä täällä matkustajatkin viihtyy niin takana kuin edessäkin, että kyllä tää on sen suhteen ihan hulppeeta kyytiä tarjoaa tämmönen 100 000 euron sähköinen farkkuvemari. Ei voi kuin ihailla. Ja kyllä tähän, vaikka toi näyttö onkin mitä on, niin kyllähän tää likipitään on niin kuin aika lähes täydellinen sähköauto. Totta kai toimintasadetta voisi olla enemmän, mutta se riittää oikein hyvin kun arjessa akku on ladattu täyteen, sillä pääsee noin 450 kilometriä, niin se riittää oikein hyvin. Mutta niin, ikävä kyllä Suomen talvi kun tulee, niin kyllähän se täyteen ladattuna se toimintasade alkaa 3. Se vähän muuttaa sitten peliä kyllä toi Suomen talvi, mutta on erittäin hieno auto.